No niin, nyt lähtee. Koottu ravi saisi olla vähän kootumpaa, jos se yrittää olla koottua. Sitten kootaan vähäsen, mutta ei nyt ole ihan passake vielä. Sitten jäädään Piafeen. Mä en osannut laskea tos enää. Mä en muista paljon siinä oli, mutta passake vähän levähti tässä. Aika huono siirtymä lisättyyn raviin. Sitten ei mene kyllä ihan musiikissa nyt tässä toi siirtymä. Sitten on koottokäynti. Tää taitaa olla sulkutaivutus käynnissä. Tossa pitäisi nostaa jo laukka, mutta mä rupesin tekemään jotain ihmeympyrää, jonka takia piti nostaa puolessa välissä ympyrää laukka. Oikeeseen toi piruetti. Ja sitten vielä vasempaan piruetti. Ja nyt oli väärä suunta. Ihan hyvin korjattu, mutta sit mä en enää tiennyt yhtään, että mihin mä menen. Hyvin muistin lähteä tonne lävistäjälle, mutta tässä mun olisi pitänyt tehdä lisättyä laukkaa, eikä laukanvaihtoja. Tuossa kirjaimen kohdalla laukka piruetti, jolla suunta vaihtuisi, ja sen jälkeen nämä laukanvaihdot tuolla uralla. Mä luulin jo, että tuo biisi loppuu, niin siksi mä menin tuohon keskelle. Se loppunutkaan, niin sitten piti vielä keksiä joku ympyrä siihen, koska mä olin tehnyt liian nopeasti noi laukanvaihdot tossa, joita mun ei olisi kyllä edes siinä pitänyt tehdä. Sain sen menemään lopunkin musiikin kanssa. Niinku näin. Tuskin kukaan oikeasti huomasi mitään, että mä sooloilin tossa ton lopun.